Siinä olis. Näin kaatu mopoauto. Ai ai ai. Taitaa tuulilasi ainakin olla vaihtokunnossa. Joku luulee, että täällä on joku ajanut kola. Kerro. Se on varmaan ihan hyvä. Siitä on nyt ainakin hyvä tehdä alustaremppaa, jos ei muuta, että siellä kaikki renkaat pyörii ja näin. Tällainen on mopoauto alapuolella. Kireä remmi. Hyvä. Huhhuh, ne pyörii. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin mopoauto kääntyi katolleen hienosti.